No niin, tässä Jami Kuparen täältä Häkkiradiosta. Me ollaan täällä Cage 1 Turun Lokomossa. Mulla on tässä Mikael Nyssonen, joka voitti juuri Nika Myllysen enemmistö ääniä. Näyttää vaikka tiukka matsi. Joo, joo tiukka, tiukka oli tai ainakin todella, väsyttävä. Valmentaja tässä analysoi, että varmaan kipeäksi olet tulossa, kun noin helposti piiputit. Siitä sitä en tiedä, mutta kovilla otti. Kun ajattelee aika paljon lukkoyrityksiä siinä, että kaveri oli, ei suostunut oikein taputtaa. Ei, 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 suostunut, suostunut, että hyviä paikkoja oli, mutta se viimeinen silaus puuttu siellä. Ja ka kaveri kyllä ei, ei, antanut periksi yhtään, että ei ollut tämmöisiä helppoja taputuksia, että ylisuojelevainen niveliänsä kohta ei ollenkaan. Miten sinulla suju tuota treenaaminen tätä matsia varten? Oliko kaikki ihan ok? Ei, no, ei, oikeastaan ollut. Oli pitkä sairastuminen, että valmistautumisjaksohan on vain kolme viikkoa tähän näin. Että kyllä se vähän näkyy tuosta rutiinin suorittamisessa, että asearsenaali oli nyt aika semmoinen tuttu ja kapea. Miten onko sinulla vielä suunnitelmia loppuvuodeksi? Onko lisää matseja tulossa vai oliko tämä tämmöinen one-off? Äh, no, to toivottavasti on lisää tulossa. Että alustava meni suunnitelman mukaan ainakin yksi pitäisi tulla, että tässä tarjouksia odotellessa. Kiitoksia hei tästä, onneksi olkoon. Kiitoskin kiitos, kiitos.